video jatkaa sarjan puhekielestä. Kuuntele fraaseja 2 kertaa. Mieti, miten voit sanoa samaa yleiskielellä. Videon lopussa kuulet kaikki repliikit uudestaan ja näet ne kirjoitettuina. Voit aina pysäyttää videon ja lukea tarkemmin. Aloitetaan! Sun kännykkä jäi tänne. Sun kännykkä jäi tänne. Mun rahat on loppu. Mun rahat on loppu. Mä ootan sua pysäkillä. Mä ootan sua pysäkillä. Me ollaan menossa mummolaan. Me ollaan menossa mummolaan. Mä meen nukkuun. Mä meen nukkuun. Ne tulee kohta. Ne tulee kohta. Se lupas tuoda sun kännykän. Se lupas tuoda sun kännykän. Mä tiedän, että se on väärin. Mä tiedän, että se on väärin. Joik se kaiken kaljan. Joik se kaiken kaljan. Onks sulla lainata rahaa? Onks sulla lainata rahaa? Tuut sä meille. Tuut sä meille. Sopiiks tää paita sulle? Sopiiks tää paita sulle? Pitiks ne ruuasta? Pitiks ne ruuasta? Oliks siä siistiä? Oliks siä siistiä? Tullaaks mekin mukaan? Tullaaks mekin mukaan? Mä tuun kohta, mut lähen kasin aikaan. Mä tuun kohta, mut lähen kasin aikaan. Sun kännykkä jäi tänne. Mun rahat on loppu. Mä ootan sua pysäkillä. Me ollaan menossa mummolaan. Mä meen nukkuun. Ne tulee kohta. Se lupas tuoda sun kännykän. Mä tiedän, että se on väärin. Joik se kaiken kaljan? Onks sulla lainata rahaa? Tuut sä meille. Sopiiks tää paita sulle? Pitiks ne ruuasta? Oliks siä siistiä? Tullaaks mekin mukaan? Mä tuun kohta, mut lähen kasin aikaan.